Järjestimme toukokuussa tapahtuman uuden Goldfinger-asuntokohteemme potentiaalisille asiakkaille. 12-kerroksinen, Flatiron-mallinen, osittain kullanvärinen Goldfinger tulee sijaitsemaan hotellin läheisyydessä Jätkäsaaressa, ja siitä tulee varmasti Clarionin tavoin alueen maamerkki. Basware järjestää tapahtumia pienistä aamiaistilaisuuksista aina tällaisiin 400 hengen kaksipäiväisiin Basware Connect-tapahtumiin. Puheenvuoroja on lähes 60 ja esityksiä 10 tilassa. Lisäksi järjestämme täällä yhdessä Clarionin kanssa Art of Basware-taidenäyttely nuorille taiteilijoille. Aiempien vuosien tapaan Reiman kevään 2018 myyntikokous järjestettiin viime huhtikuussa Clarion Airportissa. Sijainti on loistava aivan pääkonttorimme vieressä. Lisäksi aivan sisäänkäynnin viereen tuleva junayhteys on tosi hyvä juttu. Tämän hotellin tietävät tai ainakin huomaavat kaikki. Meidän tarkoituksemme loistava sijainti ja huikeat näkymät 16 kerroksesta olivat ratkaiseva tekijä valinnassa. Varasimme ensimmäisen ison tapahtumamme Clarion Helsinkiin, kun se oli vasta rakenteilla. Halusimme paikan, jolla on uutuusarvoa ja johon halutaan tulla tutustumaan. Myös tämän vuoden tapahtumalle kartoitimme vaihtoehtoisia paikkoja, mutta päädyimme jälleen Clarioniin jo 3. vuotta peräkkäin. Täällä on kaikki aina sujunut hyvin. Hotellilta edellytimme mukavaa majoituskokemusta, all inclusive kokouspakettia sekä helppoa siirtymää pääkonttorille. Kaikki palvelut toimivat saumattomasti yhteen aamiaisesta yöpuulle. Osasimme ottaa korkeaa laatua, emmekä pettyneet. Clarionin tilat ja palvelu olivat kertakaikkisen ensiluokkaisia. Koko prosessi ensimmäisestä kontaktista tarjoilijan viimeistyleen oli tosi sujuva. Paikan päällä henkilökunnalla oli hymy herkässä ja palvelu todella ripeää. Ja tietenkin Skyroom on paikka, jollaista ei ole muualla. Uskomaton tunnelma ja näkymät. Hotelli on säilynyt tyylikkäänä ja freesinä parin vuoden kovasta käytöstä huolimatta. Henkilökunnan asenne ja palvelutaso ovat olleet vertaansa vailla. On helppo aistia, että täällä viihdytään töissä. Lisäksi on mukavaa, kun tapahtuma on nyt tekemässä edellisvuosilta jo tuttu henkilökunta. Kun kaikki mainittu summataan yhteen, laatu, sijainti ja palvelu, ei ole ihme, että moni muukin viihtyy täällä Clarion Airportissa. Tekeminen Clarionin kanssa on ystävällistä, mutkatonta ja helppoa. Me voimme keskittyä täysin tapahtuman sisällön rakentamiseen ja vieraiden kutsumiseen sekä luottaa 100% siihen, että olemme haluttu ja odotettu vieras, joka saa parasta palvelua Clarionissa. Tarvittaessa vaikka koko henkilökunta ryntää apuun, että asiat saadaan sujumaan ja hulluinkin ideoihin suhtaudutaan hihat ylöskäärien. Mielestäni Clarion Helsinki on kokemuksena täysin ainutlaatuinen.